kiertämä joki tuossa menne. Nyt sitä ollaan taas vaihteeksi täällä Kekkospuistossa, mutta tällä on ihan selkeä syy, miksi minä olen täällä taas. Pitää kertoa se vähän myöhemmin. Neljätoista kiloa painaa tuo rinkka, ettei tämä enää mitään kevyt retkeilyä kyllä ole. Sinun on sapuskat painaa 6 kiloa, se on sen 8 päivän annos. Alempi kiertämä järvi. Toinen vaellusaamu tässä. Tässä oli 2 saksalaista ahenista, niin ne söi jotakin nuudelia. Mä vissiin tänne tiskannut. Se painaa tuo vesine tuonne tyrmän alle. Tässä on tämä kiertämä laavu. Mulla oli teltta tuolla mäen päällä, ne sakemanit nukku tässä näin. Ihme jos ne on pystynyt, ehti lähteä ennen kuin mä tulin tuolta. Mutta ei tässä kyllä sääskiä, täällä on yllättävän vähän sääskiä kyllä. Hölmöilyn merkeissä alkoi tämä reissu, kun minä tulin onnipussilla. Niin minä sitten, mulla on semmonen lyhyt lattausjohto, USB-lattausjohto. Sehän ei ensinnäkään yltänyt tietenkään siellä, kun se oli siellä yllällä oli se lattauspiste. Niin sitten mä huomasin, että tämä ei lattaa, niin se oli rikki se johto, niin piti Ivalossa sitten sännätä Euroniksi ja ostaa sieltä uusi 10. Mänkämpän tekijä, se ei ole tarvinnut välittää niistä USB-kaapeleista mitään. Se on joku uusi tuommoinen metallijuttu, mikähän tämä. On se vähän ankean näköinen. Hienolla paikalla se on tuo ollut tuo mökki. Mikähän hinku se on tuonne maan sisälle tehdä niitä. Mennään jotenkin vähän vähemmän hirttä, mutta kävin täällä viimeksi 10 vuotta sitten, niin tämmöistä myrskyjälkeä ei silloin ollut. Ja sitten enempi nämä polut on kulunut, kun nuo liettyy nuo polut ja niitä kierretään niillä nahkakengillä, niin se sitten sinne laajenee sinne sivuun se.
tämmösiä tänne, joka paikassa on näitä rakennettu näitäkö. Yrittävät vaelluskengiä kengillä täällä selviytyä. Kyllähän mäkin näitä niinku hyödynnän tietenkin. On kyllä hieno reitti tämäkin. Kiertämäjärvien välinen reitti. Italian pata. Tää kärpäsiä sinne meni. No tämä hangasoja. Tähänkin on tehty tämmönen silta. Minusta näitä ei 10 vuotta sitten kyllä ollut täällä. Voihan sitä tuosta kävellä tuosta vierestä, jos ei huvita tuota siltaa mennä. No niin, nyt tässä on tarkoitus lähteä pois polulta ja tuolta pahta yli. Se Kiertämäjärven kämppähän tässä olisi ihan lähellä. Sikä mun mennä tästä jo yli, pitää se mennä. Tuolla saattaa olla yrityspaikka tuolla joessa. Piti tulla vielä tänne aijan toiselle puolelle, koska tuostahan ei olisi kyllä mitään asiaa yli. Niin tänne on. Täällä on ollut jollakin siltatyömaa, niin tästä varmaan pääsee. Onneksi nämä sauvat, nämä on kyllä tämmöisessä hommassa hyvä. Joo, nyt oli kyllä sillasta hyötyä. Kummatta tästäkin on näin paljon menty. No tuonne menossa tuonne. Peura-ampuma päitte yli huomenna. Tuolla on semmonen joku lampi, millä ei ole nimeä, mutta joku oli nimennyt se Osmon lammeksi. Mä menen sinne. Sellainen 5 kilometriä sinne. Niin tuosta pitäisi mennä taiteella yli tuosta. Tosiaan tästä vielä yli. Tuolla on vähän syvempi paikka tuolla. Sitä kanootillakin pääsis. Kaipa siitä jostakin pääs. Tuolla vähän näyttäis niin kuin portti toinen. Tässä kohtaa en ole koskaan aikaisemmin käynyt. Tuossa on se ylempi Kiertämäjärvi. Kämppä on tuolla. Joku näköjään venneenkin tänne raahan. Toinen aamu tässä Osmonlammella. Sehän tuo vettä tuota semmosen ainakin 7 tuntia ja todella voimakkaasti.
peura ampuma päät tuossa, sinne pitäisi lähteä. Ilma on kyllä hyvin epäselvä. Sehän taas norjalainen ennustaja sanoo, että koko päivänä ei saja vettä. Minä olen kyllä vähän toista mieltä. Tai voihan minä olla väärässäkin. Siinä on tulossa päivän lounas, eli siinä on jauhelihaa kuivattua, mutta se on nyt tuossa pussissa, se on ennallistumassa siinä, siinä on vesi. Tuolla on pottuja ja porkkanaa ja kuivattua tomaattijuttua. Sitten tämmöisen, tuo molemmat tämmöisen. Tämä on minun uusi keksintö. Tuolla ne nyt on. Pikkusen siinä tuli ylömöittyä. Tuli tuohon retkipatia. Tämä on muuten liukuestepatia, ettei se tuo ole niin liukas tuo. 3 millin selpysty. Se on se toinen makkuualusta muuten niin liukas. Tuo toimii hyvin. Niin ja tuo kans toimii, tuo uusi yksilö, mä vaihoin tuon. Toimii paljon paremmin, siitä tulee vesi läpi. No peura ampuva pää tässä. Ennästi kyllä oli vain kiveet asettunut tänne. Edelleen tässä peura ampuma päällä. Tämmöisiä lampareita tästä. Tuossahan voisi jopa uija. Olisi varmaan aika lämmintä vettä kyllä. Vähän kivikkoa tämä on. Helppoa tämä on. Olisi hyvä laskea talvella mäkiä noista hirveästä päästä. Täällähän voisi joskus talvella käydä. Tässä on nyt tämä melkoinen kuru, minkä mä silloin viimeksi 10 vuotta sitten tulin tuolta. Se syvenee tuolta vielä aivan mahdottomasti. Mä oon tässä nyt sen alkupäässä. Mä nyt niin ihan tietoisesti tämän kiersin tämän. Jollakin on ollut tulipaikka. Ei täällä mitään honkkaa kyllä kasva. Tosiaan tuosta se lähtee se kuru. Oli aina paljon helpompi kiertää tätä kautta. Nyt minä menen tuosta yli. Siellä on sitten korvapuoli ja kuikkapää ja Malpurinojan putous. Tästäkin olisi kyllä tullut melko hyvä tulla tästä. Kiertäis täältä näin. Täytyy katella kartasta vähän. Ei tuliskaan tuo peuraampumapää yli, vaan tuolta nuo.
Tuolla matalalla nyppylällä ei ollut nimeä. Rovapää on jossakin tuolla takana, että se ei tee nyt näkyvettään. Tässä on tämä hirvaspää. Hirvaspäät. Se on 10,5 kilsaa sinne Anterin kämpölle. Minä menen sinne, vaikka ei sillä... Joo, onpahan sillä se kämppä. Ja tässä pieni ruokatauko. Korvapuoli. Tästäkin menee mahtava polku. Tämä siihen varmaan laskee siihen Maalpurin ojaan tämä. Sitten tännekin tulee joskus seikkailemaan. Ihan tähän näin lähimaille. Tässä on muinainen erämies. Pitänyt leiriä. Tämä Maalpurin oja, se tuossa on tuolla jo. Tuossa on nyt se rovapää. Anteri jokisi tässä. Rovapää tuossa oikealla ja tuo kuikkapää siellä takana. Tuoltahan mä tulin. Hirvaspäät näkyy tuo. Nyt on menossa tuonne ylös. Taas otettava kuva, koska tuolla on sokosti. Anteripää. Ja tuolla nuo. No niin, tuossa näkyy se tunturi, mikä on siinä
hammaskurun kämpän vieressä, jonka nimeä mä en muista, missä. Ja tuolla mä en ole käynyt, että siellä pitää joskus käydä. Sokosti on siellä takana. Anteripää on tuossa. Sitten kun mennään tänne päin, niin tuolla taivarannassa on Kuikkapää ja siinä vasemmalla en muista tuon tunturin nimiä. Rovaapää, Hirvaspäät. Ja tuolla taivarannassa on Korvapuoli, sieltähän mä tulin eilen. Lienneeköhän tuo karhun paska. Miten karhua ei kyllä näe missään. Olikohan tuo Pirttikallio nimeltään tuo tunturi, mitä mä en muistanut. Joku semmonen. Tuolla nyt se sokosti tästä kulmasta. Ja tuolla Anteripää tuolla. Aivan hirviä tuuli täällä. Alkaa olla tota nokalle muuri vaaraa täällä. Tuolla taivaanrannassa on valtava tunturi. Aivan hirviä tuuli täällä on. Nyt on tässä tämmönen painaminen. Vielä yksi nousu tässä. Sitten on siellä Silja siellä. Sitten alkaa matka käymään kyllä vauhilla. Aika hias oli tuo matka kyllä. On tuolla. Niin tähän tultiin. Oli melkein läpipään pääsemätön ryteikkö kasvanut tuohon rinteeseen. Tämä pusikoittuu tämä paikka. Vieläkö muistas tuon koodi? Aletaanpa muistella.
tästä ollaan taas Kongovan kammilla. Ja nyt tässä on niin ihan senkin syy, miksi minä olen tullut tänne. Ja tämähän on minun Saariselän 40-vuotis juhlavaellus. Aikamoinen tuuli täällä on. Tää ei sitä tuolla kammissa niin haittaa tuo. Täällä on päiväkausia tuullut tällä lailla. Täällä ei nyt ihan näin paljon kyllä ole. Tänne kaipuu, tuota jääkaappiin laittaa vähän kylmän ruokia. Paitsi että siellä on kyllä muurahaispesä nyt. Se on tuossa. Ei niitä tuonne voi laittaa ennen. No niin. Napa kiinni sitten. Tuolta mä tulin tuntureiden yle. Siljäselkää pitkin ja ensin lokan alle muurin varre ja siljäselkä ja sitten oikasin tuosta reututunturin tuosta. Nyt tässä on hyvä olla täällä kammissa, kun vettä sattaa. Pitää tässä kohta alkaa valmistelemaan juhulan lounasta. On kyllä mahtava paikka. Tässä on tämä Vongovan koto. On tässä aamupallaa tekemässä. Se on puuro. Pikapuuroa ja vettä päälle. Pari leipää ja sitten tuolla on sitä höyrynousse, aprikoosi, kiisseli ja kananmunia ei muuten tällä kertaa ole matkassa, ei jaksanut kuivat. Tuo iso kaasu oli talon puolesta. Se olikin hyvä, että se oliko tuo pikkukattila ei sopinut tuohon, valtava tuo kaasupolttimen leveys tuossa. Ja nyt tuota, on tässä meininki. Tääpä tämä näin, niin minähän on tuossa, missä tuo kynä on nyt. Siitä menen suoraan tuosta honkatehtaan oja yli ja tuosta välistä Taavon tuvalle. Oli ensin tarkoitus vielä kierrän tätä kuusikurun kautta näin suoraan tuonne peuraselekkään. Mutta on se tuo ilmakin vähän tuommoinen, eikä siellä oikein mitään ole tuota. Tai onhan siellä vaikka mitään, mutta näin minä kuitenkin tein tämmöisen pienen muutoksen tähän. Tuolla on sauna tuolla Taavon tuvalla ja vettäkö sattaa, niin no ei se kyllä minua haittaa, se vesi isoja. Tämmöstä täällä on täällä kämpässä. Kamat on taas levällään niinku aina. Ja onhan täällä sähkötkin. Ei vaan tullut tuota niin mitään sähkölaitetta mukaan. No niin, nyt on pirtti. Lähetulukko on siivottu. Lakasta pitää vielä lattia. Katsotaanpa vähän tuota ulkopuolet. Se on puulitri hyyskä tuolla. Tuossa on se vanha kammi. Taas se jäänteet, mitä siitä on jäänyt. Aika jännästi tämä metittyy tämä. Koivua kasvaa.
ja heinä. Tämä kyllä pusikoittuu, tämä seutu kyllä aivan mahdottomasti. Ei täällä ennen kyllä näin. Tässä nyt ei ole muuta kuin heinää, mutta tuoltahan minä tulin, niin siellä oli kyllä semmoista melkein läpipääsemätöntä pusikkoa. Ja tuossa on tämmöinen mäntykin. Ei mahtanut olla 40 vuotta sitten, kun ensimmäistä kertaa täällä käynyt, niin tuotakaan puuta tuossa. On kyllä mahtava paikka. Onkohan tuo joku BO-jari vai mikä? Kaajui äsken vahtavasti tuossa. Oli niin liukas paikka, että lähti ihan niin kuin meni mukkelismakkeli siinä. Kummallisessa asennossa oli jalatima, että nyt kävi huonosti, mutta ei siinä onneksi muuten kuin housut kastu. Kuraan. Tästähän se on saanut nimensä se honkatehtaan. Pelkkää mäntyä kasvaa tuolla. Oli kyllä vähän jännä paikka. En tiedä miten laaja alue tuo, ei tuo varmaan kovin iso alue tuossa. Nyt tämä honkatehtaan oja. Vaikka tässä paikassa kasvaakin kuusia, niin tuossa oli aivan hirveä. Valtava oli tämä hongisto tuossa. En ole oikeastaan semmoista nähnyt missä. Vitonen tuli tähän matkaan, mettien halki. 5.25, oli huono reitti kyllä. Näki tähän tuo honkatehtaan tuossa. Oho, löytyy vanha puuvarasto tästä.
metallit unohtunut tänne. Tuolla on vielä lisää noita puita homehtumassa. Nehän ennen teki niitä tässä. Ottivat lähimetästä ne. Minkähän takia tämä on metallit hylätty tänne? Ihmettelin, että mikä tässä. Melko lähellä tää tahavon tuppaa. Se on tuuli nakellut noita. Tästä nyt on otettu niitä puita. Siinä on monta saunan perällistä on. Täältä kyllä saatu. Miksi ne enää tee tämmöistä? Ne tuodaan jostakin kaukaa. Enpä ole ikinä nyt tästä suunnasta tullut tänne. Joku vissiin korjannut tuota sahapukkia. Muutenhan tämä on kyllä melko onnetonta. Tämä paloalue on melkein metittynyt jo. Äkkiä se tuo kyllä tuon luontokoriin. On tästä kyllä... Mitä tästä on? Totta 11 vuotta. Suunnilleen saattaa olla kauemminkin. Ainakin se 11 vuotta. Äkkiä se kyllä ennallistuu. Tippata vähän Jeesus-teippiä tuohon, kun tuo tuli unohtu tuossa ompelusaama tiivistää, niin se sitä pitkin valluu tuonne. Tippasee tuonne sisälle, pirttiin tuo. Tämä on tämmöiset tämä sisätilat tässä. Tulin tähän ja minä ottaa vettä, niin
tuossa teltan vieressä tämmönen. Minkähän otuksen tekosia tuo on? Pää siltä puuttuu. Tuohan se piti tuo korjaus tuossa, se ei tullut vesi sisälle. Ja tuo silikonilla tiivistää. Aika lailla kosteat kelit sattuu. Tässä on tämä mänty, jota minä silloin kuvasin silloin hetkinen. No, milloinkohan? Olisiko se ollut silloin 30-vuotisen juhlavaelluksella? Elikkä siitähän on 10 vuotta sitten. Se oli ihan tuore silloin tuo vastakaatu. Tämä on kyllä mahdottoman hieno paikka tämäkin. Mähän eilen katsoin, että tulisiko tähän, mutta sitten osa tämä niin kuin muuten ollut vähintään yhtä hieno paikka kuin tuo äskeinen, mutta tässä tämä vesi vielä kauempana. No tuosta olisi ehkä justiinsa voinut. Tuo vyöryy tuo kivi, se on tuommoista hankalaa. Ja sitten ainakin tuolla oli vielä korkea töyrä siinä. Tuolta olisi voinut, tuossahan ehkä jonkunnäköinen polku, voi jopa mennä tuosta. Mutta tuosta kun lähdet alas, niin sinne on vyöryy nuo kivet ja sitten sitä aika äkkiä tulla joessa. Teltan suojapussi katosi johonkin. Ei sitä löytynyt mistään. Eilähän se tuuli kyllä aika paljon, että olisiko se siinä, kun minä olen sitä pystyttänyt sitä telttaa, niin tuuli tarttunut. Mutta en minä kyllä niin pöliä ole, että ainakaan ennen ollut, että jätän tuommoisia esineitä tuulelle alttiiksi. Mutta ei sitä tiedä nykyään. Se luultavasti on tuolla, en alkanut purkkaan kaikkia kamoja, pikkusen mä purin. Se on varmaan olisiko se jossakin untuvien seassa. Ja tosiaan menossa tuonne teuraselekkeen. Nyt on kyllä hyvä ilma. Säätiedotukset on taas vähän niin kuin mitään sattuu. Muistaakseni tänään piti sattaa koko päivä 3 pisaralla vettä. Mutta se on vanha ennuste. Eihän tästä puhelin kuulu, että voisi katsoa uudet. Joo, lähdetäänpä sinne peurasleikkiin. No niin, tässä poroaidalla olisi ollut kyllä kaikista paras leiripaikka, kun tämä on ihan ensinnäkin ihan tasasta, että tässä olisi ollut istumapenkit ja poromiehet on tehnyt polttopuutakin. Tästä varmaan saisi vettäkin helpommin. No en tiedä, ei tämä ihan niin jyrkkä ole tämä ranta. Joo, tähän se olisi tänne jäähä, mutta minä nyt en jäättä. Pitäis nyt mennä yli, että ihan saappaanvarit riittää. Thank you.
Oho, tulee vähän syvää kohta. Tuosta kohtaahan pääsis tuota kumpparitilasta. En tiedä tällä vielä, se on aika hyvin vettä. Aika paljon vettä. Tano, ei paljon, mutta kanoottikin kulkis hyvin kyllä. Montako syveen? Oho. Pitää mennä sitten, kun lähtee se presidentin kurru, niin tuot toista kautta, se vähän matala. Täällä. Ja tyhjä kämppä. Olis voinut kyllä eilenkin tänne tulla, mutta enpä tullut. Sääskiä aivan tuottomasti. 6.7. on täällä viimeksi käyty. Mäkin on palannut joskus tämä mettä. 100 vuotta sitten tai joskus. Tuossa on ollut varmaan kunnon roihu tuossa. Ei ole vieläkään metittynyt kunnolla. Ei ole vielä näkynyt karhuja täällä. Onpa aika jyhkeä paikka. Tämä ei ole vielä se pressakuru, se on tuolla takana. Tuo iso mäen takana, mikä oli äsken tuossa. Vongova räystäs näkyy tuossa. Tämä on tämä presidentin kurun mäki. Se kuru on tuossa. Oho, siinä on kyllä komia tunturi. Nyt se on noin lähellä. Tuo pitäisi kyllä käydä vallottamassa. Tässä on nyt tämä presidentin kuru. Joku oli tämän laskenut lumilaavalla alas. Joku kaksi jätkää. Tämän rinteen, mutta en tiedä kehtaanko mä mennä tuonne kattoon, kun sitä en tiedä minkälaista
jyrkänehän siinä on, mutta se on hankala kulkustettu. On se aika jännäkö. Sinne on laskenut. Tekemme tuolta vähän alempaa kattoa. Mennä tästä vähän ylempää tuonne ja sitten laskeutuu alemmas. Tuolla se taitaa kyllä pohja häämöttää. Mennään tuota kohti itää tästä. Tuolle puolelle sitä ei kannata eksyä. Jaurujoki tuolla. On se tuo näköjään vielä säilynyt tuo rajavyöhykkeen sijainti tässä. Siitäkö minä viime viikon torstaina, kun minä lähdin. Ei ole vielä iivana tullut siitä läpi. Ja poistanut noita. Eikö hirvi käynyt tuossa? Hirvi tai karhu. Ja se on jyystänyt. Tämmöstä mettää tämä. Aika erämaista. Näitä vaikka kuinka paljon näitä. Tämmösiä. Kynnenterotuspuita tässä. Nyt ei vaan näy kettä. Huomasin tuossa, että nyt on ihan valtavasti noita tuollaisia puita, mistä on tuo kaarna tuota irroteltu. Mikään tuo ollut karhu? Joku tekemisen puute sillä on kyllä varmasti ollut. On pitänyt tuolla käyttäytyä. Tuollakin niitä on. En tiedä. Varmaan se asuu täällä, mutta ei sitä nyt kyllä näy missä. Ihan joka puolella on kyllä. Täällä taitaa olla melko paljon niitä karhuja.
Taas tämä iso oja tässä. Oli vähän huono tuo ylityspaikka, tuossa oli niin paljon vettä, että en kehannut, meni tuosta vähän. Tästä nyt tuolta tulla, mutta minä tulin tästä. Joku pitänyt leiriä tuossa. Tämä on tuota, meneekö näillä sitä paikkaa, missä tämä iso oja yhdistyy Jaurujokkeen. Se on tuolla se Jaurujoki, joka nyt näyttäisi. Pari kilometriä kämpäinen. Se on tuommoinen rinkka. Olikohan tuo 58 litrainen jopa. Että sä yritän kännykkää. On tässä ennen kuulunut, mutta nyt se ei vaan jostain syystä niin meinannut kuulu. Ja sä tätä härkämurusta. Tää pusikoottuu tämä. Mulla ennen tuli ihan avonnaista. On vähän tämmöinen yleinen kehitys, trendi täällä, että täällä on joka paikka vähän niin kuin pusikoittu. Tämmöinen ennen ihan avonnaista. Tuossa on pikkusen semmoista, mitä se aikaisemmin oli tuo härkämurusta. Ei siinä ole kuin tuo, kohta pitää olla tosiaan viidakkoveitsi mukana, että pääsee täällä läpi näistä pusikoista. Tuommoinen se oli ennen. Nyt on koivu. Koivu on alkanut valtaamaan tuo tiennot. Pitkos puuttuu kyllä jo. Voisi sanoa, että melkein vaihtokunnossa. Onko siinä ollenkaan? On siinä. Eihän näitä ole rahaa uusiakaan. Tekevät niitä lähtöportteja monella miljoonaa. Se on pantava tämä kamera pois. Muuten humpsahtaa tuonne suolle. Tuommoistako olisi, niin jos meneekö ne rypeminen läpi. Kyllä siitä vielä pääsi, mutta ei tässä montaa vuotta mene, niin sitten tuosta jo on melkoinen tekeminen, jos tuosta aikoo läpi tulla. Ja tuosta poroajasta tehdä omat pitkokset. Nämähän oli silloin, milloinkohan on täällä ekaa kerran, on siitäkin se 40 vuotta, niin ihan uudet, että tämä oli aika hirvittävä, mukava, mahtava pikataavalla tämäkin näitä tallustella. Näillä varmaan olisi enempi käyttöä näilläkö sillä lähtöportilla, mikä on sinne tehty Saariselälle. Hyvin nämä on tehty silloin aikanaan.
puutapeilla pantu kiinnikin, että hyvä ettei nauloja on, jos nyt jalasta läpi. Kysyä puistohallitukselta, että onko niillä minkäänlaisia suunnitelmia tämän suhteen? Rahaa sitä ei varmasti ole. Tätä nimittäin kohta enää kesällä oikein taida päästä. On näistä vielä apua kuitenkin, aika paljonkin. No niin, no nythän sille on käynyt niin kuin minä. Olen monta vuotta ajatellut, että sille tulee käymäänkö. Oli pantu tuommoinen ihan ohut riuku tuohon. Aika järkevää hommaa kyllä. Pääsisiköhän tuosta vielä yli? Siinä on kyllä ollut jollakin. Joo, vaarallinenkin ollut. Pääsi siitä taitteilemalla. Jään tuota taivutettu tuosta tuollainen poron mentävä aukko. Että sen siitä saako vitsailleen nuten tikkaiden kanssa.
keskipakkojen laavu. Lattia on melko matalalla tuossa laavussa. Siinä on ollut silta ennen. Ja silloin viimeksi pääsi tuolta lähennyttä. Se oli sen näköinen paikka, että se on tästä saapasteltava. Pesseetypähän nuo lahkeet vähän näistä housuista. Tuossahan on nuo rautat, tuommoiset tolopatkin. Nyt on ihan kelevulliset pitkospuut vielä. Kyllä nämä auttaa aika paljon. Sielläkin jännä paikka äsken se kahanlaus. Se näytti, että se on kova, kova hiekkapohja, niin kuin monesti tuollaisessa paikassa on. Ja eihän se ollutkaan, se oli semmoinen lyllyvä, semmoinen ihmeellinen pohja kyllä. Ihan niin kuin siinä on jotakin turvetta ja sen päällä hiekkaa. Ennen mitä on nähnyt tuommoisia, niin se on ollut kyllä ihan kova. Kovaa se hiekkapohja. Se oli vähän niinku pohjato. Joo, siitä ei kuivijalloa enää pääse tuosta. Onko mennä saman tosiaan, tein semmoisen suunnitelmamuutoksen tässä. En mekkään sinne peskiharraan. Tämä on kuitenkin silta paikallaan vielä. Tuli aika lämmin. Voi voi huonosti nytte. Ei ole satanut. Tännähän se piti sattaa 3 pisaralla koko päivä. Ja viimeiset pitkospuut tässä ja sitten on siellä mantoselässä. Onpa vähän hurjan väristä tämä vesi. Tuosta se tulee. On tässä Mantusylän kämpän tässä vesipaikalla. Mikähän sen tuli tuo puro? Tahara. Tää kattu. Mitä ihmettä tälle kämpälle on tapahtunut? Ihan niin kuin ollut ilmiliekessä tuo nurkka tuolla. Vai voiko se olla jotakin puunsuoja-ainetta? Miten tuo voi tuosta lähteä palaamaan? Jos tuo on niin palon jälkeen. Ihan niin kuin olisi hiiltynyt. Kokkelin sitä käjällä, ei sitä jäänyt mitään. Tämä puoli on tämmöinen, tämä muuten ihan samanlainen. Pikkusen tämä on epäsiisti, mitä laittikin ollut vähän enempi sakkia. Kamiinasta joku. Levy irrotettu. Onko se tuosta kyleestä?
Siitähän se on. Ei ole kovin hyvä idea tuokkaan sitten panna noita puita tuohon viereen. Tuossa oli roskeakin vaikka kuinka paljon. Ei ole enää. Mä panin ne tuonne. No niin, nyt jää mantohovi taakse ja lähden vieriharjoon. Tuota mä vähän ihmettelin, että mikähän tämä operaation tarkoitus on, onko tuota nuotiopaikkahan tuolla. Olisiko tämä jonkun talaviharrastus? Saattaa olla. Ja tyhjä kämppä, aivan käsittämätöntä. Oho, onpa hurja. Kerran tultiin meloomalla tänne. Veriharjun kämpäle.
hyvin tuota pääsi vieläkin. Yllättävän siistinä säilynyt tämä kämppä. Vieriharjo. Oli tarkoitus jäädä tänne. Ja kävellä aamulla. Kemihaaraan se olisi ollut paljon järkevämpää, mutta se tuo tulee tuo aivan hirvittävä vesisaaja. Mä juun menneen siihen kutsutakseen ja sitten junalla, bussilla ja junalla eteenpäin, niin ei kehtaa tuota ihan märissä, kun mulla ei tietenkään vaihtovaatteita ole mukana muuta, kun mä tuossa paijan pesin äsken ja sillä täytyy yrittää. Tämä on kyllä mahdottoman hieno paikka tämäkin. Tuolla taas olla jossakin pusikossa se vanha sauna. En muista tarkkaan, minusta se kämppäkin oli tuossa. Vähän eri paikassa, olisiko se ollut missä tuo liiteri on. Niin se taas olla tuo liiteri ja sitten se oli tuolla. Pitää katsoa, josko valo, joku vanha valokuva, jossa näkyisi, että minkä puun kohdalla se oli. Siinä oli semmoinen muuripata pihalla. Äkkiä lämpeni, kun teki sinne roihut sinne alle. Tässä on uudet pitkospuut. Onpa hyvä kävellä. Kerta kaikki. Ja mä menin johonkin. Siinähän oli se. Nämä on kyllä paremmat kuin hyvät. Käsittämätöntä. Leviät melkein mönkiällä ajaa, siksiköhän nämä on näin leviät. Kyllähän tämä vähän harmittaa tältä pois lähtien. Harvinaista, että täällä ei ollut kettä. Olisi voinut tuossa tulistella. Mikään siinä, että yhtä vesi saa, että pelkkää. Kohtahan se kyllä alkaa.
Oho, onpa hurjaa. Näitä ei ole vielä tähän kiinnitetty. Aivan käsittämätöntä. Mitähän sitten, kun tästä aika jättää? Tännehän ne varmasti jää. Nämä on jo kiinnitetty tässä. Onkohan tämä se lopullinen sitten? Eipä ole ennen tullut suolla käveltyä näin. Näin vauhilla. On kyllä hurjaa. Liukuhihina tässä vielä voisi olla. Kerta kaikkia. Kaikkia sitä näkee. Saarisilla 40-vuotis juhlavaelluksen kunniaksi tehneet mulle tämmösen polun tän. On jotenkin tuossakin, voihan tuohon mennä kans kävelleen, jos se tuntuu, että ei tässä voi kävellä. Tämmöstä tämä nyt on nykyaika. Lisää tulee näitä. Ah, tässä on kyllä hyvä kävellä. Tämäköhän se on tulevaisuutta. Tuolla tuota muuallakin, Luurojärvellekin tämmönen, sitä on hyvä sähköpyörillä suihkasta. Miksihän tämä oikein on tehty? Onko tässä mukaan niin paljon liikennettä tuonne? Mönkiä liikennettä. Nuo on hylätty, nuo tuommoiset. Miksihän tuossa on tuommoisia kapijamppia? Onkohan nuo mennyt jotenkin? Nyt on paljon tuommoisia. Raastettu tätä tietä. Pikkuhiljaa tämä erämaa täällä. Joka nurkasta lohkia palanen pois. Häviää. Vieläkö ne keksisi jotakin niille pitkospuille, mitä pitkin mä eilen tuli. Ja tahavontuvan portaille. Ainakin se kaide. Mitä sen enemmän portaatkin voisi uusia, mutta ei tajaa olla semmoiseen rahaa. Se on niin. Muutama ihminen käy siellä. Se ei kannata korjata. Onkohan se strateginen päätös, että se annetaan homehtua ja tuhoutua koko kämppä. Mällätään sitten niihin lähikämppiin ne rahat. Missään näitä. Miksihän nämä on tehty tän? Onko täällä nyt mukaan niin paljon liikennettä, että ihan näkyy, jos olisi joku isokin kylä tuolla. Joo, tuon takia niitä on niitä kapiampia palasia, voi tehdä mutkia. Hyvä, tässä on kävellä kyllä. Mönkiä vartenhan tämä on tehty, mutta meinaanko ne alkaa kiinalaisia kuskaamaan tuolla korvatunturilla? Kyllähän se teki aikojen mittaan metittyy, kun se kasvaa tuo heinä tuosta läpi. Onko se aina tonni tämä yksi tässä? 2, 3, 4, 5, 6, 10 tonnia ei riitä tuonne loppuun asti edes. On se enemmän muuten kuin tonni. Olisiko 2 tonnia? Siellä loppu rahat sitten tuolla kesken. Kyllä mä vähän niin kuin ihmettelen, että onko tuonne niin paljon tosiaan liikennettä, että en ole yhtään nähnyt tässä ajava tänne.
kesää. Tämä on jo vanhempaa, kun kasvaa heinä tuosta noin läpi. Mitä sitten, kun tulee leviämpi mönkiä, mikä ei sovi tähän? On sitä ihan oikeasti Metsähallituksella on rahaa. Oli tässä, olihan se siellä, että siinä oli joku toinenkin. Toinenkin veroraha jo mällää ja siinä. Vieläkin menee tuolla. Tässä on sun menekkäin halvimpi tehdä tie tänne. Oisko? Vissiin tämä on kuitenkin halvempi. En jaksa enää tätä kuvata, että näitä on niin paljon tässä. Se onhan sekin varmasti ihmeissä, että mitä täällä oikein. Kyllä sekin näköjään pystyy sinä kävellä. Siinä on varmaan parempi porokin kävelläkö. Ja mä sen liukuhihina olisin tehnyt tähän samalla. Ei se mene porokkaan poista, se on se aika viisas otus. Tuolla on kyltti, siellä tulee selitys tähän hommaan. Nyt se hyppäsi pois. Näläkä tulee. Tuo tänne takaisin, täällä on helpompi kävellä. Eikö siellä ole niiden poron kusema nyt? Tuossa näkee, miten se metittyy. Eihän tämä sitten varmaan näy täältä juuri ollenkaan. Ainakaan tätä suolta. Sittenkö se on metittynyt? Kyllähän se tuonne uppua sitten, kun nuo vanhat nuo pitkospuut tuota niin lahuaa, niin ajaako tämä jotenkin kellumaan siihen? Voihan se kantaa siinä. Edelleen kyllä ihmettelen, että ketään varten tämä oikein tehty tän. Tuolla on semmoinen oikea suu. Tässä Kemihaarassa nyt viimeinen yö. Tuli tähän, kun vettä alkaa satamaan, nyt se jo sattaa. Tästähän minä meloin silloin muutama vuosi sitten. Vähän huono paikka teltalle, mutta kaipa siinä yhden yön lukku. Aika pitkä yö tulossa kyllä. On kyllä satanut sinnikkäästi. Vielä pitäisi tässä sinnitellä tuota. Semmoinen 2 tuntia. Lähtee se kutsutaksi. Onhan minä märkäkö minä siihen meihin. Tai minä nyt oon vielä märkä, mutta kun mun pitää tulla seistä taivas alla. Keittelin tässä vielä yhdet sopat ennen lähtöä.